Sami Metelinen, verkkouutiset Lappeenranta, kokoomuksen puoluekokous. Uusi puheenjohtaja on valittu. Hän on Petteri Orpo. Nyt haastattelussa Elina Lepomäki. Elina, mihin suuntaan mielestäsi kokoomus tästä lähtee? Kyllä se on nyt valitun puheenjohtajan päätettävissä. Että kyllähän moni vitsaali, että Lepomäen linja jatkaa vaikka ilman Lepomäkeä, mutta Lepomäkikään ei lähde mihinkään. Että mielellään olen käytettävissä myös sitä linjaa luotaessa, mutta kuten sanottu, se on Petteri Orpon valinta. Uskotko, että sinun kampanjallasi ja niillä asioita, joita toit siinä esillä, on kuitenkin vaikutus siihen, mitä kokoomukselle tulevaisuudessa tapahtuu? Ihan ehdottomasti, sillä on varmasti ollut vaikutusta. Kyllä olin iloinen eilen esimerkiksi, kun nyt valittu puheenjohtaja puhui sen puolesta, että yleissitovuus tulee purkaa. En olisi uskonut, että 3 kuukautta sitten Petteri Orpo olisi näin sanonut. Minkälaisia suunnitelmia sinulla itselläsi on tulevaisuuden suhteen? Tällä hetkellä mietin vain tulevaa illallista tänä päivänä ja ajattelin nauttia kokoustunnelmasta. Eilen en oikein päässyt siihen täysin rinnoin mukaan, koska sekuntiaikataululla juoksimme täällä kokouksia läpi. Mutta tänään on siihen mahdollisuus ja huomenna varmaan alkaa sitten aidosti pohdinta tai yleensäkin ymmärtää, että mitähän tässä nyt tapahtuu. Tai tapahtui, ja sitten alkaa myös katse suuntautua kohti tulevaa. Palataanko tästä sitten nopeasti normaaliin politiikan päiväjärjestykseen? No mä toivon näin. Mä itse ainakin odotan sitä, että kun tää on ollut tällaista yhtä kampanjointia nyt viimeiset 2 kuukautta, että pääsee aidosti taas töihin. Miten luulet, että kokoomus on nyt yhdistettävissä yhdeksi puolueeksi tämän vaalin jälkeen? Mä puhuin kampanjan aikana, että kävi tässä vaalissa miten hyvänsä, niin siihen yhdistämiseen ei ole mitään vippaskonsteja. Eli kyse on nyt siitä, että me ruvetaan määrätietoisesti tekemään töitä, ja se edellyttää sitä, että me saadaan myös hallituksessa enemmän kokoomuslaista linjaa läpi, koska mikään muu ei yhdistä joukkuetta kuin yhteinen päämäärä ja myös välivoitot. Onko tällä hallituskaudella vielä toivoa, että saadaan asioita parempaa päin? Aina on toivoa. Kiitoksia oikein paljon, Elina.